No niin, minä vielä vähän esittelen itteni. Eli olen siis Huotari Ari ja kotiseutu henkisenä kuhmolaisena juuristani ja kainuulaisuudesta kiinnostunut. Opiskeluaikana ja myöhemminkin olen niin sanotusti sivuaineena lukenut poliittista historiaa sekä Suomen historiaa. Ja niissäkin opinnoissa pyrkinyt ottamaan tästä rajaseudusta irti aina niin paljon kuin mahdollista. Itse olen varttunut tuolla Pohjois-Kuhmossa, joka ei ollut laajempien taistelujen aluetta, sotatoimialuetta kyllä. Isäni, Väinö Huotarin, Selkäniemen Väinön, myöhemmin Järvelän Väinön, kotikylä taas oli Saunajärvi, ja hän ihan kirjaimellisesti muutamaan otteeseen puolisti kotiseutuaan toimiessaan talvisodan ajasta lähes puolet suomalaisjoukkojen paikallisoppaan. Kun hänen sotavaiheesta on sekä valokuva-aineistoa että eri aikoina syntynyttä kirjallista aineistoa, on luonnollisesti ollut myös intoa vertailla isän tarinaa siihen, miten muut samoilla taistelualueilla sodan tapahtumiin osallistuneet ovat tarinansa kokeneet. Äitini, Tuohileho Helli, myöhemmin Järvelä Helli, koki myös sodan 15-20-vuotiaana. Mutta häneltä jää paljon vähemmän aineistoa. Jotakin pientä sentään häneltäkin ja hänen kokemuksensa sijoittuvat lentiralaisena evakkomatkalle ja Pohjois-Kuhmoon, muun muassa pelkona näiden partisaanien kanssa. Kuhmolaiset ovat kaiken kaikkiaan tallentaneet kokemuksiaan sodasta eri joukona paljon. Valtaosin nämä tallenteet ovat kirjeitä, muistelmia ja haastatteluja. Ja tämä esitys on todellakin vain lähinnä kirjoitetun tekstin kautta tehty ja pintaraapaisu näihin kokemuksiin. Minä päädyin etenemään tässä esityksessäni vähän tämmöisellä omalaatuisella aikajanalla, eli tarkastelen kokemuksia aikajärjestyksessä, riippumatta siitä, koska kokemus on kirjallisesti tallentunut. Varhaisimpia tallennuksia ovat luonnollisesti kirjeet ja päiväkirjat, mukaan lukien nämä puolustusvoimien yksikköjen sotapäiväkirjat. Ensimmäisiä muistelmia lehtiartikkeleina ja kirjoinakin ilmestyi jo sotavuosina. Ja aikanaan tunnettu ja meille kotiinkin tilattu lehti oli Kansa taisteli, miehet kertovat, jossa merkittävä paino oli sotahistoriallisten katsausten ohella kirjoittajien omakohtaisilla muistoilla ja kokemuksilla. Tuossa on vähän sitten mainintaa vaan näistä lähteistä, mitä minä olen käyttänyt. Ihan heti ei vielä lähdetä sotimaan. Mä otan tässä ensimmäisenä esimerkkiä vähän sitä epävarmuudesta, että kun sitä sodan syttymistä alettiin odottaa. Tuolla Lentiran suunnalla joutui silloin 19-vuotias Kyllösen Artturi, eli Korkana Artturi, aloittamaan myös sotantiensä. Ja hän on sitä muistelmissaan kirjoittanut, ja leskensä Eevi on omien muistelmiensa yhteydessä julkaissut myös Artturin muistelmat kirjassa Eevi ja Artturi. Kirja on enemmän tarkoitettu, siitä on otettu pieni painos, se on enemmän niin kuin jälkikasvulle tarkoitettu, mutta se löytyy myös Kuhmon kirjaston kotiseutukokoelmasta. Artturi kertoo, kuinka lokakuussa 1939 hän saa palvelukseen kutsumisen jälkeen ensimmäisenä iltana tehtäväksi viedä kutsu vartiukseen syrjäiseen taloon, josta piti saada yksi perhe isän mukaan armeijan palvelukseen. Lunta oli reilut 10 senttiä ja matka kinttupolkua ja pitkospuita pitkin lähes 10 kilometriä Korkanan kylällä olevalta rajavartioston vartiolta. Artturi on kirjoittanut: toisessa kädessäni minulla oli taskulamppu ja toisessa pahanpäiväinen pistoliräikkä, muka lähitaistelua varten, ja olalla vielä kivääri. Eihän valoa juuri uskaltanut käyttää, eikä sitä olisikaan ollut kuin vain haittaa. Tuolla ei oltu juuri selvillä, mitä on tapahtumassa ja ketä kaikkea siellä metsässä voisi hiippailla. Kaveria en tälle muistorikkaalle matkalle saanut. Perille saavui hiljaisina yön tunteina, kun talon väki oli sikeimmässä unessa. Yhdessä sitten päivän valjettua matkailimme kenttävartiolle. No, sitten alkoi sotaa. Muu Itärajan tavoin Kuhmossakin vihollinen tuli rajaa yli heti ensimmäisenä aamuna.
ja sitä tunnetta, kun tietosodan alkamisesta Kuhmossakin ihmiset tavoitti, on kuvattu monissa kirjallisissa lähteissä. Yhtenä dramaattisimmista kuvauksista Kuhmossa on nämä Laamasen vaaran tapahtumat. Minä lainaan nyt tapahtumaa vähän tuolta pohjoisempaa, eli Hukkajärventien varresta Korkeavaarasta. Toivo Määttä on kirjoittanut teoksen Pikku Topi, muistikuvia 1930-50-luvuilta. Toivo on kouluikäinen ja tieto sodan syttymisestä tulee koululle Haukelaan. Lapsia käsketään juoksemaan kotiin ja niin Toivokin juoksee muiden rajan suunnalla asuvien lasten kanssa itäänpäin Korkeavaaraan. Korkean kohdalla on sotilas pysäyttämässä ja komentaa lapset vaaran taloihin, eli lähemmäs rajaa ei saa enää mennä. Toivon kotona on paljon muista taloista tullutta väkeä ja Toivon isä lupaa lähteä viemään sanaa syrjäiseen taloon. Ja nyt tulee sitten Toivon tekstiä. Isä viipyy sanan viennissä. Sotilaat hoputtavat lähtöä. Lapset ja monet aikuisetkin itkevät. Äidin hermot ovat riekaleina ja romahtavat lopulta kokonaan. Mitään tekemättömästi hänen käteensä käyvät ja hän painelee sydän alaansa. Hän voihkii lehmien ruokkimisesta ja lypsämisestä, mutta ei tee mitään asian hyväksi. Silloin eräs rajamiehen emäntä ottaa lypsysankon ja sanoo hoitavansa eläimet. Pirtissä on yhä enemmän itkeviä ja se tarttuu helposti aina seuraaviin. Sen käyttövoimana on hätä ja avuttomuus. Äidin itku ruokkii yhä useampia. Hämmennyksissään äiti käy sieppaamassa kamarin pöydältä suuren perheraamatun ja tuo sen pirttiin jonkun tytön käteen. Lue tuosta. Tietenkin tyttö tottelee, koska hänen mielestään muuta vaihtoehtoa ei ole. Aluksi hiljemmin ja sitten voimakkaammin hän lukee, kun hänen silmänsä tottuvat öljylampu himmeään valoon. Ensiksi hiljenevät lähellä olijat, sitten jo keskilattiallakin. Ja kun lukija korostaa sanoja Herra tai Jumala, alkaa hiljaisuus hiipiä seinustoillekin. Kädellä, lakilla tai lapasilla yritetään tukahduttaa itkun hyrskähtely. Isä tulee vihdoinkin ja ilmoittaa, että Kusianvaaran talo on tyhjä. Heti hän alkaa panna toimeen meidän lähtöä ja komentaa väkijoukkoa pihalle. Kaikki rekkiin. No niin, evakkoon päästiin siis Korkeavaaralta ja valtaosa evakoista palasi aikanaan Kuhmoon takaisin monenlaisia kokemuksia rikkaampana. Nyt lainaan kuitenkin vähän Sotkamosta, vaikka se kuhmolaisille vähän epämiellyttävää onkin. Sotkamosta evakkoon lähteneen tarina, eli jo äsken mainittu kyllä se Eevi on syntynyt Sotkamossa Vuokatin tuntumassa. Eevi siis elää vielä. Ja sotkamolaisillekin tuli aikanaan määräys lähteä evakkoon. Joulukuun alkupäivinä silloin 15-vuotias Eevi nousi äitinsä kanssa junaan Vuokatissa, niin kuin moni kuhmolainen oli jo vähän aiemmin tehnyt. Mutta seuraava asema Kontiomäki oli risteysasema. Ja kun suomalaisjoukkoja kuljetettiin sitä kautta, niin puna-armeija katsoi sen niin sanotusti sotilaalliseksi kohteeksi. Eevi on kirjoittanut, siellä ensimmäisen kerran joudumme kasvokkaan sodan kanssa. Yhtäkkiä alkoivat junien pillit viheltää kamalasti ja meitä kehotettiin poistumaan vaunuista. Hyppäsimme lumihankeen, yritimme ryömiä harvaan metsikköön. Näimme lentokoneiden lentävän taivaalla. Olimme ilmapommituksen kohteena. Ei siinä muuta voinut kuin ristiä kätensä ja huokaista Jumalan puoleen. Kuulemme myöhemmin, että joku nainen oli saanut surmansa siinä pommituksessa. Pian lentokoneet hävisivät taivaalta. Pääsimme takaisin vaunuihimme. Olimme järkyttyneitä ja kiitimme Jumalaa pelastumisestamme. Kun evakuoinnit oli saatu Kuhmossa tehtyä, niin Kuhmossa oli jäljellä sotilaita ja työvelvollisia. Poltetun maan taktiikkaa toteutettiin heti talvisodan alussa tietysti ja sitten sodan aikanakin.
Ja tämä Korkana Artturi oli yksi niitä kuhmolaisia, joka oli sytyttämässä tulee oman kotitilansa rakennuksia. Sen päivän tuntemuksia väritti varmaan myös paljon se, että kilometrin päässä naapuritalon pihapiirissä käyty ensimmäinen lentiransunnan partio, joka hakka, oli sellainen, mihin Artturikin otti osaa. Ja siinä myös kaatui yksi vihollissotilas. Ja sitten tälle partiolle tuli käsky polttaa rakennukset siitä Korkanajärven rannalta. Artturi on kirjoittanut: valoa, petrolia, hirsi seiniin ja rakennukset kaikki tuleen. Navettaan paloivat lampaat ja kanat, viljat aittaan ja muu irtaimisto pirtti rakennukseen ja luhtiin. Mitä ei huvittanut ottaa mukaan, ja ehkä niitä olisi voinut mukana kuljettaakaan. Kello oli jo 22, kun palasimme Leppäselle. Sieltä saimme katsella tulenloimuja kotiemme palaessa. Se oli ensimmäinen kokemus sodan mielettömyydestä. Virallisista sotapäiväkirjoista löytyy mainintoja vihollisen ilmapommituksista ja tykistön toiminnasta, mutta ne on yleensä aika toteavia. Minun isällä oli talvisodan aikana repussa koko ajan mukana vihkon puolikas, johon tehdyissä merkinnöissä on joskus enemmänkin kerrottu tuntemuksia. Isä on tehnyt semmoisia yleisiä merkintöjä sinne, mutta sitten jossakin vaiheessa sitä vihkoa on alkanut tehdä semmoisia päiväkirjan omaisia lyhyitä merkintöjä. Ja siihen ehkä hänellä on ollut sitten aikaa ennen kaikkea silloin, kun hän sai komennon tuolta Jussi Kekkosen komppaniasta paikallisoppaksi tuonne Kuhmon rintamalle siirrettyyn JR27 Kälkäselle. Eli tässä on isä vähän kuvannut tuntemuksia sieltä JR27 esikunta-alueelta Kälkäsestä Nuottiniemen alueelta. 9.3.40 on lauantai-ilta kello 20.30. Tänään pommitti ryssä tähän kankaalle, tähänkin meidän teltan lähelle, ja tuli monta kymmentä reikää tähän meidän telttaan, vaan me kaikki oltiin korsussa. Kyllä se vähän täryytteli ja vähän syyti multaa aukosta sisälle. Nytkin tänä iltana ampui ryssä tykillä tähän suuntaan, vaan eikä se paljon saanut tuhoa aikaan. Kiinnitin tässä huomioon näihin vähän täryytteli, vähän syyti multaa. Että vähättelekö isä vähän niitä tuntemuksia? Isältä löytyy myös vihkostaan maininta aikaisemmilta päiviltä 24.2. Muutamat on jo käyneet korsussa. Ikään kuin, että jotkut vähän aremmat olisi painelleet sinne suojaan näiltä pommitukselta herkemmin kuin toiset. Mutta toisaalta siellä on sitten myös merkintä 6.3., jossa minä itse tulkitsin, että siinä on ehkä vähän myötätuntoakin ja sitten liittyen siihen Kuusijokilinjaan ja Kilpelän kankaan alueeseen, missä vihollisen tulitus oli rankkaa. Isä on kirjoittanut: on kova tykistö tuli, viholliselle puolelta kuuluu yhtä mittaa. Jylisee, aina kiehuu kenttää varmaankin kuin puuropata. Ja mä tuossa tarkistin sitten vähän joitakin sotapäiväkirjoja, kun muistelin saaneeni sieltä tämmöisen kuvauksen. Niin se on jalkaväkirykmentti 65, toisen granaattiheitin komppanian sotapäiväkirjassa mainitaan tästä vihollisen tuletuksesta 1. maaliskuuta. Ampuvat noin 100 granaattia minuutissa, joka tuntui jo aivan mahdottomalta. Ja sitten vielä katsoin sitä paria päivää myöhemmin tämän saman komppania, joka oli siis granaattiheitin komppania, että sinä päivänä he ampuvat koko päivänä 300 ammusta vihollisen linjoille. Eli 3 minuutissa Riihivaaras sijoitetut venäläiset tykistöyksiköt tuhlasivat sen saman ammuksia kuin mitä suomalaisella yksiköllä koko päivän. Toki siellä on ollut sitten muistaakseni kokonainen, tai suuret yksiköt. Ja kaiken kaikkiaan nämä
Komppanioiden ja yleisenä sotapäiväkirjat kuvaavat harvoin kokemuksia syvällisemmin. Mutta tästä mä katson, jos mä saan nyt vaan vaihtua. Tässä on JR 27 sotapäiväkirja talvisodan viimeiseltä päivältä. Ja tuossa tosiaan kello 11 on kirjoitettu, lakkasi koko aamun kiivaana toiminut tykistö tuli, ja samoin muukin tuli sekä omilta että vihollisen linjoilta. Sitten on tuommoinen ajatusviiva, ja tuossa on minusta aika pelkistetysti kuvattu kyllä se tunne, outo hiljaisuus. Mutta nyt sen verran menen tuonne jatkosodan puolelle ainakin, että isäni jäämistössä on yksi kirje, mikä on kirjoitettu pian tämmöisen rankahkon partioreissun jälkeen. Eli tämä kirje on päivätty 18. päivä maaliskuuta vuonna 1943. Ja varmaan joku saattaa täällä heti, niin kuin, joka harrastaa sotahistoriaa, niin huomata, että niihin aikoihin tehtiin tämmöinen pienempi kuin Murmanin radan katkaisureissun partio, mutta kuitenkin niin kuin isohko partio, joka kävi tuhoamassa niin sanotun Jeljärven huoltokeskuksen siellä vihollisen linjojen takana. Eli isä on kirjoittanut tämän kirjeen pari päivää sen partiosta palaamisen jälkeen, ja hän on kirjoittanut tämän Antti veljelle, joka oli myös jo rintamalla. Ja tässä on minun mielestä kyllä sitten rivien välissä kyllä väsymystä ja selvää tarvetta ollut käsitellä sitä tapahtunutta. Ja mitä mä olen sitten niitä joitakin tädin jäämistöstä löytyneitä isän sota-ajan kirjeitä kerennyt katella, niin niissä on kotiväelle kirjoitettuissa kirjeessä se tyyli on erilainen kuin tässä veljelleen kirjoitetussa kirjeessä. No niin, eli isä on kirjoittanut. Kuule, minä olin sellaisella pahemmin vaarallisella partioretkellä. Juuri eilen illalla tulimme omien puolelle tuolta vihollisen selän takaa. Mutta vasta tänä iltana tulimme tänne omaan majapaikkaan, sillä me olimme niin väsyneitä, että emme pystyneet jatkaa matkaa eilen. Tänään tuotiin meidät autolla takaisin. Niin meitä oli aika iso porukka, yksi pataljoona. Siis sellainen ronski partio. Oli minullakin monta kertaa kuolema aivan silmien edessä, mutta ei sallittu vielä kuulan kulkea niillä heti, että olisi tullut naarmuakaan. Siellä moni poika jäi sille tielleen. Meidän joukkueenjohtajakin jäi erälle lammin jäälle kaatuneena. Se oli luutnantti. Niin, minä luulen, että mä pääsin pian lomalle, ehkä jo maariaksi. Kuule, me ei saatu nukkuakaan sillä reissulla kuin 2 tuntia. Ilman tulta ja telttaa piti valvoa 4 vuorokautta, että ei nukuttu kuin 2 tuntia. Olimme niin väsyneitä, että hiihtäessä näki unta. No. Tämä on vähän epätarkka, tämä isän kirjeestä otettu kuva. Mutta siinä on just tuossa alussa, tuo oli minullakin monta kertaa kuolema aivan silmien edessä, mutta ei sallittu vielä luodin liikkua niin läheti, että olisi tullut naarmuakaan. Ajattelin, että laitan yhden kuvan isän kirjasta, ettei kelläkään mielestä. Nyt se kyllä puhuu tuo Väinön kuopus ihan omiensa. Ehkä tuohon kohtaan olimme niin väsyneet, että hiihtässä näki unta, niin ehkä siihen unen näkemiseen vaikutti sekin, että tuolta reissulta palatessa annettiin ennen Ontajärven jää ylittämistä kaikille pervitiin tabletti. Isä on kertonut tämän veteraanin haastattelussa. Tuolle Koivisto Erkki on joskus käynyt minun isän jututtamassa 80-luvulla, kun on kerätty tätä Rukajärven perinneaineistoa ja litteroitunakin se teksti, missä niin kuin myöhempi prikaatin komentaja, everstiksi kohonnut mies, silloinen Rukajärven aikainen komppanian päällikkö juttelee tämmöisen kuhmolaisen
kersantin kanssa, niin jotenkin se aseveljeys tulee välillä. Ja sitten se, että lopuksi siinä haastattelussa on Koivisto Erkki vielä todennut, että hyvinhän sinä muistit. Ja paljon tuossa oli semmoista, mikä oli mullekin uutta. Tuo isän mainitsema kaatunut joukkueenjohtaja oli luutnantti Pärssinen ja ruumis jäi ahkiossa Lammenjälle tilanteessa, missä isän komppanian kärki joutui vihollisen väijytykseen paluumatkalla. Isän komppania oli saanut tehtäväkseen tuoda nämä haavoittuneet ja kaatuneet ja arveltiin, että he menisivät kahden harjanteen välistä, mutta sinnepä olikin kerennyt sitten väijytysporukka ja se porukka hajosi, mutta isä tuli sitten ihan oman komppaniansa pääryhmän kanssa sitten omien puolelle Pervitiini avittamana. Ja tämä on todellakin nyt sitten tämmöinen raapasu tämä minun, eli aineistohan olisi vaikka kuinka paljon, mutta minä kerron vielä mielenkiintoisen tarinan tästä Määtän Toivon kirjasta hänen siskostaan ja hänen siskonsa oivalluksesta, kun Korkeavaaran lapset näki sotavangin. Tämä Toivon Eeva-sisko oli kuullut paljon tämmöistä, voiko sitä sanoa, että se on vihapuhetta ryssistä. Muun muassa siitä, että ryssät sikin jää hevosen lannasta. Ja tämä Eeva oli alkanut sitten pelätä sitä maantietä ja niitä hevosen lantakasoja siellä. Mutta sitten istui sotavankikuorma-autossa. Tämä oli ilmeisesti otettu jostakin mahdollisesti partisaaniryhmästä tai en tiedä tavaa, oliko joku tiedustelupartio, mutta kuitenkin suomalaiset oli siellä liikkuneet vähän niin kuin kenttävartiolinjan takana ja oli saatu tämä vanki ja yllättäen se sotavanki oli sitten kuorma-autossa. Siinä Korkeavaaran kohdalla ja lapset tietysti meni katsomaan. Aika on tarpeeksi pitkä. Vanki katsoo maatieojassa seisovaa Eevaa. Repaaleisiin pukeutunutta pikkutyttöä. Rävähtämättä hän katsoo, eikä silmiään käännä. Silmät ovat surulliset. Vuosikymmenien jälkeen joku psykologi on yrittänyt selittää vangin katsetta. Hän arvailee morsianta, kenties vaimoa, omaa lasta tai pikkusiskoa vangin mielikuviin tulleeksi. Eeva ei yritä eritellä. Muistikuva ei häviä häneltä koskaan. Minä tajusin, että autossa istuu ihminen. Sanon tässä vielä, että sinä vuonna, kun tämä Pikkutopin muistelmat on julkaistu ja on joku tämmöinen suomalainen isompi raati, joka arvioi aina näitä omakustanteita, niin tämä taisi olla, valittiin sinä vuonna sen vuoden kolmanneksi parhaaksi. Ja sitten ihan vaikka mielellään enemmänkin puhuisin niin kuin tuosta noista tapahtumista, niin katsopas kun kuvat on väärässä järjestyksessä. Tässäpä onkin sattunut vahinko. No, kerrotapa toinen tarina ihan nopeasti. Paitsi, että ei sekään näy. No. Niin tästä on hävinnyt se. Säkö löydät sen? Tai luulet löytäväsi? No niin, siellä on taustalla tunnettu kuva siitä hetkestä, kun siviilit ei vielä saaneet talvisodan jälkeen palata Kuhmoon, mutta poikkeusluvalla ne, joiden omaisia oli kaatunut, niin saivat tulla silloin huhtikuussa 21. päivä sankarivainajiin. Ja mä en koskaan muista tarkkaan sitä lukua, mutta muistaakseni se on yli 60 kuhmalaista sankarivainajaa haudataan tuossa. Ja siinä on yleisö sivulla ja sitten tämä on Kuhmo-talon lavalta tuosta vajaan 10 vuoden takaa. Meillä oli sellainen, siinä oli meitä mielenterveysseuralaisia mukana ja me haluttiin sitten
kokeilla, että miten me onnistutaan kertomaan silleen niin kuin Kuhmotalon lavalla tämmöistä kuhmalaisten laajaa tarinaa, missä oli uittoa ja heinäniityllä käyntiä. Ja totta kai me sitten niin kuin pantiin se kolmen kuvitteellisen perheen tarinaan myös niin kuin sota-aika. Ja tuossa kuvassa me ollaan sitten kerännytty yleisöksi tuohon niin kuin molemmille puolille vähän niin kuin seisomaan noiden tuossa valokuvassa olevien ihmisten jatkoksi. Ja sitten kun mietti sitä, että millä tavalla sodan tarinat välittyy, niin kuin näkyy, niin meillä on tuolla tuommoisia 10-vuotiaita lapsia mukana. Ja sitten yksi näistä lapsista kertoi, että kun hänen omaisia oli katsomassa tätä esitystä tuossa Lentua salissa, niin sitten oli tullut puhetta, että yksi sinusta haudattavista vainajista niin on hänen isoukkinsa. Eli tuolla tavalla sitä tarinaa välitetään eteenpäin. Sitä voi tehdä monella eri tavalla, kirjallisuudella ja musiikilla ja yleisellä tämmöisellä tarinoinnilla. Mutta minun osuus päättyy nyt ja sitten tuo Karppasen Aleksi tulee soittamaan meille nyt vähän sota-ajan musiikkia tuolta ja sitten tulee lounastauko. Kiitoksia.